Erittäin hyvää päivää niin uusille kuin vanhoille katsojille. Tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut sitä. Nyt meillä on tässä vuosimalli 2016 Volvon V40 D2 koneella. Miksi se on sitten tässä tämä Volvo? Tämä autohan ei ole mun, vaan mun yhden läheisen ystävän auto. Ja me vähän siistitään tämän ulkoasua. Mä näytän tossa kohta, mitä sille tehdään. Mulla on itselläkin ollut näitä Volvoja, ne tuorempia Volvoja, 4 kappaletta. Oli ensiksi 2013 vuoden niitä Ford-koneisia, olisiko ollut T3. Sen jälkeen oliko 2015 T3 150-heppanen, josta sai pienillä modeilla dynotettua 212 heppaa. Siinä sai ihan pirteen vehkeen, eli siitä sai niin kuin T4 vastaavaa tai vähän ylikin sen. Sen lisäksi on ollut dieselinen V60 ja sitten toinen V60, joka oli sitten hybridi T8 tekniikalla. Sittemmin Volvot on mennyt vähän kiinalaisiksi ja mä en ole sen takia uusia Volvoja tähän taloon hommannut. Tämä henkilö, kenen auto tämä on, kohtas tragedian, jota hän ei olisi kyllä ansainnut. Ja sen takia, kun mä pystyn tällä häntä edes jotenkin ilahduttamaan, niin mä teen sen. Yleisilmestään tämä on todella siisti. 2016 vuoden auto, eli ikä on 9 vuotta. Ja kilometrejä tällä on jonkun verran, koska tämä on dieseli, niin dieseliautot on tehty nielemään kilometrejä. Nopeasti katsottuna tämä näyttää, että tällä ei tarvitsisi oikeastaan tehdä mitään. Tässä ei ole mitään ongelmaa, tässä ei ole mitään vikaa. Mutta katsotaan tuosta pari kohtaa ja se pääydin, miksi tämä on tässä ja mitä mä oon sille tekemässä. Mä oon pessyt tän kertaalleen ja mä valitsin tuohon aineeksi Kyeonin Restartin. Se on erittäin tehokas, vaikka se haisee pahalle, niin juuri tällaiseen. Koska tätä ei ole kauhean niin syväpuhdistettu pitkään aikaan, toi maalipinta on aika pikinen. Siinä on kellastumaa, siinä on vähän sitä sun tätä. Mutta kerranta on nyt vedetty Restartilla. Vanteet ei ole lähellekään puhtaat vielä. Maalipinta on ehkä tässä kuvassa ok, mutta siinä on vielä paljon työstettävää. Muuten ajovaloissa pientä sameutta alalaidassa kiveniskuista. Tuulilasi on halki, mutta se täytyy vaihdattaa ihan liikkeessä. Siinä on 2 halkeamaa tossa ja tossa. Ja lisäksi huomaan, että tuulilasin pyyhkijät on ainakin jossain kohti elämääni tehnyt aika kovaa tuhoa tuohon tuulilasiin. Vasen puoli kylki ainoastaan tossa on selkeästi tullut jostain ovesta jälkiä. Niille näytetään myllyä. Ja alaosissa on kellastumaa tuolla jonkun verran. Mä käyn ton ensiksi savella läpi. Ja sitten mä todennäköisesti myllytän nuo alaosat sekä nuo kaaret. Niin me saadaan siitä hyvä, ja täällä on tosiaan pikeä aika paljon vielä täällä maalipinnassa. Sitten ensimmäinen ongelmakohta.
Tossa on lähtenyt maalit ihan kunnolla. Mihin liian osunut. Perässä tässä on jostain syystä toi sporttimallin takapuskuri kautta takadiffuusori. Ja se on ihan hyvän näköinen. Sitten tullaan ensimmäiseen ongelmaan. En tiedä näkyykö tästä kamerasta. Tässä on tuplaputken päät. Siinä ei mitään, saa olla. Nämä on ihan tehtaan. Mutta toi toinen, tämä oikean puoli on pikkasen vinossa. Jos se nyt näkyy tuosta kuvasta mitenkään. Mutta se on pikkasen vinossa ja pikkasen sisällä, mikä viittaisi siihen, että oisko joku joskus osunut tällä johonkin. Mikä voisi selittää myös ton diffuusorin. Mutta se on hyvän näköinen. Mutta sitten tullaan siihen itse pahimpaan ongelmaan. 2016 malli, missään ei ole yhtään ruosteen ruostetta. Mutta sitten meillä on yhtäkkiä takakaari. Oikea takakaari. Aika kovasti lähtenyt ruostumaan. Ja mulla on oma teoria tästä. Tällä henkilöllä tämä auto on ollut tosi kauan. Ja hänen aikanaan tälle ei ole kyllä tapahtunut mitään, mutta oisko ensimmäisen omistajan aikana niin mahdollisesti osuttu tuolla takapuskurilla johonkin. Saumassa ei sinänsä näy mitään, mutta sitten tulee ihan pieniä viitteitä siihen, että tässä olisi voinut jotain olla, koska tossa on pieni ihan snadin valuma. Ja tässä maalipinnassa, tämä ei varmasti näy kameralle, mutta tässä kohtaa, mä yritän sen saada kameralle, mutta siinä on tommonen sameuma. Siinä ei todennäköisesti alla ole sinänsä mitään ihmeellistä, mutta siinä on sameuma, joka ei varmasti ole tehtaalta. Tämä on hyvin maalattu, eli tämä olisi voinut saada pienen pusun, jonka myötä tästä olisi painunut sisään tai olisi maalattu tältä alueelta, että se selittäisi, miksi tämä on tästä lähtenyt ruostumaan. Se on mun teoria, mutta totuus voi olla jotain muuta. Sillä ei ole väliä. Tämä me otetaan auki. Mulla ei mitään käsitystä, kuinka syvälle mennään. Että epäilys on, että joudun hitsaamaan. Mutta mä yritän korjaa sen tähän asti. Itse asiassa muuten näkyy kanssa. Sormella tuntee pienen maalirajan. Ja tossa on ihan snadi valuma lakassa, kun katsoo tarkkaan. Eli kyllä toi on joskus maalattu kyllä uusiksi. Tota on korjattu. Todennäköisesti kun auto on ollut aika uusi. Mä otan ton auki. Ja katon kuinka pahasti se on mennyt ja onko se myöskin toi sisempi pelti. Vai vaan toi pelkästään toi ulompi. Mut sen nähdään kun se otetaan auki siitä, niin miltä se näyttää. Ja pyrin kanssa rajaan, niin kuin tässä ehkä on joskus mahdollisesti tehty, niin rajaamaan sen tähän pokkaukseen ton maalirajan. Mulla on sitä varten hommattu tähän Mipan maaleja. Tähän tulee pohjalle epoksi ja sitten pintaan tulee Mipan 2 komponentti. Mutta spray-maalina tällä kertaa, koska alue on niin pieni. Tossakin on itse asiassa pieni sameuma tossa. Mielenkiintoista. Jotain sille on tapahtunut joskus. Mutta kunhan saadaan se siistimmäksi ja saadaan ne ruosteet pois ja niin, että se kestää taas. Niin muutenhan tässä autossa ei ole niin kuin mitään ongelmaa. Tää jatkaa elämäänsä vielä pitkään. Sisältähän tää on 2016 vuoden mallin digitaalimittaristoilla oleva
D2 ja 191 tonnia tässä on mittarissa, eli kuten epäilin, niin ajettu on. Keskinäyttö muuten tuttua aikaluokan Volvoa, eli siellä on nuo kaikki radion nappulat, automaattivaihteisto ja Volvo-tyyliin. Penkithän on näissä ihan sairaan hyvät. Ja se on ollut yksi se suuren syy, miksi mä oon tykännyt Volvoista. Niiden ajettavuus on todella hyvä ja lepposa. Kuten näkyy, niin mä en ole vielä pessyn noita kynnyksiä ja saumoja, että mä pesen sitten viimeisenä ne, kun saadaan toi itse ruostetyö tehtyä. Mutta ei siinä. Me lähdetään nyt, laitetaan kamera parkkiin ja me ruvetaan korjaamaan tätä autoa. Me aloitetaan tollasella rälläkkään liitettävällä tukkajumalalla. Nämä on tosi tehokkaita. Sipastaan siitä maalit pois. Meillä on kova pelti, mutta joku verran siinä on ruostetta. Me ei välttämättä jouduta hitsaamaan. Aluehan tosiaan laajeni tuo kameran lähemmäs. Eli aluehan tosiaan laajeni, niin kuin näissä käy aina. Mutta täytyy ottaa pikkasen enemmän tonne saumaan. Mä mietin sitä, että otetaanko mä jopa puskuriveke. Siellä on kittiä vähäsen, inhimillinen määrä. Mutta melkein vahvistaa mun käsityksen siitä, että mitä tässä on tapahtunut. Eli varmaan tää puskuri on painanut tätä pikkasen ryttyyn, se on oikastu, se on kitattu. Mutta se on silti, se ei vastaa enää tehtaan ruostesuojausta ja se on lähtenyt ruostumaan. Saumaa mä otan toki tonne alaspäin vielä auki. Ja varmaan joudun poistamaan renkaankin. Mutta tuolla on niinku korkein kohta, missä me mennään sen ruosteen kanssa. Ja jos näette vielä, niin tässä kuvassa niin täällä näkyy tämmöisiä pieniä pisteitä. Ja nämä on todennäköisesti oikaisun takia. Eli siinä on sellainen pistepuikko tai vetotyökalu laitettu. Eli kyllä tätä on korjattu. Ja mä tosiaan nyt en joudu todennäköisesti sitä hitsaamaan. Se ei mene lähellekään puhkimista ja näissä on ehkä vähän paksummat pellit kuin monissa. Ja mä saan tonne saumaan asti niin kuin kitattua. Mutta mä avaan tätä vielä vähän lisää tonne päin. Puhdistan tämän paremmin ja sitten me laitetaan fosforihappo siihen pohjalle. Siitä me sitten lähdetään työstämään. Mutta mitä enemmän mä tätä katon, niin tää kyllä varmistuu tää maalaus. Et vaikka tää on hyvin tehty, tossa on ihan snadi maali valunut tosta alaspäin. Ja sitten näitä sameita alueita täällä on useammassa kohtaa. Eli tää on varmaan maalattu ja maalattu ainakin tämä kohta, häivitetty sitten jonnekin. Tänne se on tehty hyvin. Voi olla, että se on tehty jopa Volvolla, että siinä ei mitään, mutta siinä se näkee, että 10 vuotta, no tiedä koska se on tehty, mutta yli 5 vuotta se on siinä kestänyt hyvin ja sitten ruostesuojaus pettänyt.
kolmellaan yksi liitin. Otetaan irti tosta. Siirretään syrjään. Voitaisiin vähän katsoa mahdollisia merkkejä kolarista. Vaikka tuo näyttää tommoset rutussa olevat, se on siis tarkoitus tollanen, että se ei ole rutusta toisaalta, että se on ihan samanlainen. Se on vaan ton muotoinen. Mutta täällä ei ole mitään ongelmaa. Eli se ei ole tänne peltiin, se on ollut ihan pikku pusu. Saumat on ihan alkuperäiset. Täällä ei ole mitään niinku korjauksia eikä mitään ruttuja. Nää nyt olisi voinut vaihtaa, jos siksi ei olisi ollut, mutta siellä ei ole mitään damakea. Eli se on ollut hyvin pieni. Ja putken pää on vähän vinossa. Se on todennäköisesti osunut. Mutta me saadaan, tässä on 2 aukaisukohtaa, niin toikin on asia, mikä me oikaistaan tässä samalla sitten. Nythän meidän on helppo, kun meillä ei ole puskuritus paikalla. Mutta me lähdetään nyt joka tapauksessa vielä lisää työstämään, koska meillä on tänne tuolla menee aika reunaan asti toi. Eli me avataan tonne reunaan asti tosta noin. Tossa on ihan ehtaa peltiin, ne raja menee tossa. Eli se on vaan toi kohta ja siihen me fosforihapotetaan ja sisäpuolelta se oli ok, eli me päästään aika pienellä korjauksella. Tässä näin. Samalla mä pikkasen oikasen kiinnikettä sisäänpäin, koska molemmissa tää ei oo ihan millin pois saumasta toi puskuri tossa. Nyt siellä on 1 nasta enää tuolla ja sit se on tossa ton valoalta, mutta kun mä oon irrottanut nää ruuvit, niin mun pitäis kaiken mukaan saada tää kyllä tästä nyt irrotettua. Noin. Nyt meillä on kato puhas alue tästä, mistä päästään, mutta tässä sama juttu. Sisäpellit täysin korjaamattomia, vaurioitumattomia. Eli se on vaan tää kaari mennyt tästä painunut. Ei tässä varmaan mitään sen kummallisempaa ole tapahtunut. Ja puskuri varmaan sen painanut tosta lyttyyn. Joo, avataan toi loppuun, niin sitten päästään työstä. Fosforiappo pääsee sitten noihin ruosteen syömiin koloihin vielä ja estää niitä ruostumasta, että käydään hakemaan se seuraavaksi. Pari kertaa kun sivelee, niin se yleensä riittää. Saa jäädä siihen muhimaan, niin palataan, kun se on kuivunut. Homma jatkuu. Meillä on nyt fosfori hapotettu 2 kertaan toi ja tavallaan toi ruosteet näkyy nyt tommosena mustana alueena siinä. Eli se fosfori on vaikuttanut. Käsitellään seuraavaksi silikonimipan silikonin poistoaineella ja suojataan auto tarvittavin kohin ja sitten lähdetään vetää 2 koeepoksia.
Tää on vähän sääli. Meillä on alue on tollanen täyspullo. Kuivumisaika tuohon pulloon 96 tuntia ja sitten se menee roskiin, mutta jotta siitä tulee hyvä, niin näin tehdään. Kevyesti ensimmäinen kerros annetaan kuivua ja vedetään toinen kerros. Sitten kitataan, kun se on kuivunut. Se pitää ensiksi matata toi epoksi aina ennen kuin kitataan. Ja mä jätin tämän sauman nyt tän auton sauman alapuolelle, koska mä hion sen vielä tasaiseksi siitä. Ja sitten kun mä maalaan, mä vedän sen taas sit vähän yli, jolloin mä saan hiottua sen matalaksi sitten, sen sauman yli. Videon editointiosasto lähetti tällaisen faksin mulle ja totesi, että se video on jaettava 2 osaan. Ja syynä on se, että kuulemma ihmiset ei jaksa katsoa yli 20 minuuttia pitkiä videoita. No mä faksasin niille takaisin kyllä, että ei mun videoita kato muutenkaan kukaan. Mutta ne oli silti sitä mieltä, että se olisi hyvä. Niin tehdään nyt sitten heidän tahtonsa mukaan ja jaetaan se 2 ja toinen osa tulee tässä ihan muutaman päivän sisään. Tilatkaa kanavani, saatte ilmoituksen siitä osasta 2 heti kun se julkaistaan. Ei muuta kuin hyvän kesää jatkoa taas kaikille ja palataan sitten sillä jatkovideolla. Kiitos, moi!